Hyvät ystävät, 32. Kodai-viikko on viittavaille valmis. Kiitos kaikille mukana olijoille, kuuntelijoille, seuraajille siellä verkossa. Ja erityiskiitos tietenkin kuuluu näille lapsille ja nuorille ja opettajille, jotka ovat valmistaneet kaikki nämä hienot, upeat konsertit kuultavaksi. Myös tuotantotiimit eri oppilaitoksissa, kiitos teille. Ilman tätä osaamista tällaisia verkkotapahtumia ei musiikkioppilaitoksissa olisi mahdollista järjestää. Kodai-viikko on tärkeä siksikin, että vuodesta toiseen se tarjoaa mahdollisuuden esiintyä yhdessä eri oppilaitosten kanssa. Ja lapset näkevät sen, että miten musiikki kuuluu oikeasti kaikille ja miten se musiikki liikuttaa ja miten musiikki koskettaa. Tämä erityinen korona-aika on tuonut myös sen, että perheissä vietetään aikaa enemmän yhdessä. Siitä oli todisteena myöskin tämä tämän vuoden erityisyys, eli perhekonsertti. Ja toivottavasti ensi vuonna perinne jatkuu, vaikkakin normaaliolosuhteissa. Tänään on vuosipäivä, korona-ajan vuosipäivä 12. maaliskuuta. Ja häämöttää se tulevaisuus, jossa pääsemme jälleen kokemaan yhdessä livenä musiikkia ja sitä tunnetta, jota kaikki konsertit ja tapahtumat meille kuulijoille ja esiintyjille tarjoavat. Tätä odotellessa toivotan teille kaikille oikein ihanaa kevättä ja kesän odottelua. Pysytään terveenä, pysytään turvassa. Hei hei!